Moikka! Tänään tehdään hieno torttu, tehdään Maria Kinuski unelma ja se käytetään Kinuski kastiketta, joka on mun ehdoton oma suosikki. Tehdään ensin tämä pohjataikina ja puhutaan rapeasta taikinasta, käytetään siihen kaurahiutaleita. Sitten laitetaan sokeria. Sitten vehnäjauhe ja leivinjauhe. Ja taikina on vähän niin kuin kauralastutaikina, eli se lähtee leviämään siinä pellille ja sen takia se tulee oikein sinne rapea ja herkullinen. Lisätään sitten rasva. Ja sitten niin kuin tuossa alussa jo vähän hehkutin tätä kinuskikastiketta. Sitä mukaan saadaan siitä se kiva paahtunut aromi. Ja tämän jälkeen vaan kevyt sekoitus ja taikina on valmis. Nyt sitten taikinaan levitään tähän uunipellille, missä on leivinpaperi. Ja tämmöinen kehä on aika kätevä. Se löytyy tämmöisiä irtovuokia tai tämmöisiä kehävuokia. Niin taikina vaan tuonne keskelle. Tämän jälkeen sitten lusikan avulla painelette sen tänne kehän jokaiseen paikkaan. Ja tässä kohtaa se jää vähän semmoiseksi paksuksi ja voi jäädä vähän kokkareiseksikin, mutta se ei haittaa yhtikäs mitään, koska sitten kun se lähtee kypsymään tuolla uunissa, niin sen jälkeen kyllä se tasoittuu, kun se leviää siitä noin 5 senttiä joka suuntaan. Otetaan kehä pois, viedään uuniin 175 ja 15 minuuttia. Nyt tehdään sitten täytettä ja täytteessä ensin vaadotetaan kerma. Ja yleensä mä aina kerron teille, että täytekermat aika ohuena, löysänä, mutta nyt voi aika tiukan vaadon tehdä, koska tänne lisätään rahkaa ja sitten tätä kinuskikastiketta, että se pysyy hyvin kiinteänä ja siinä kakun pinnassa. Ja sitten kinuskikastike, se loppu, mikä meille nyt jää jäljelle. Kevyt sekoitus. Jos haluat tämän kakun tehdä niin, että tekee sen oikein paksun kerroksen, niin silloin tähän voi laittaa liivatelehteä mukaan, niin se hyytyy nätisti ja silloin tätä kinuskikermaa tulee vähän isompi osa. Mutta nyt me sitten levitetään tämä kinuskikerma tähän kakun pintaan ja sen jälkeen koristellaan vähän mansikoilla ja mustikoilla. Tässä kakussa on makeutta aika hyvin, mutta kyllä tällainen makea kakku, niin tämä on loistava kahvikumppani. Sitten pinnalle vielä reilusti mansikkaa ja mustikkaa. Tässä voi toki käyttää vadelmia. Itse Maria vaan nyt satutte saamaan, niin tänne vaan. Tähän pinnalle sopii. Maria kuin Maria. Suomalaiset marjat on loistavia. Kakku on valmis, mä lähden nyt kahvinkeittoon ja huomenna tiistaina tehdään sitten suolaisia herkkuja. Vähän tonnikalaa ja sillimunakastiketta. Nähdään silloin, moi moi!